Oppitunti 1. Motivoivat yhteydet. Oletko miettinyt, kuinka kasvattaa verkostoamme pitkän aikavälin menestystä varten? Kyllä, mielestäni on tärkeää olla yhteydessä ihmisiin, jotka inspiroivat meitä ja jakavat tavoitteemme. Täsmälleen. Suhteiden rakentaminen voi avata ovia, joita emme koskaan tienneet olevan olemassa. Eikä kyse ole vain siitä, kenet tunnet, vaan siitä, kuinka vaalit näitä yhteyksiä. Oikein. Mikä motivoi sinua eniten pohtiessasi näitä mahdollisuuksia? Minua ohjaa mahdollisuus oppia muilta ja jakaa kokemuksia. Se on hieno näkökulma. Saan motivaatiota nähdä myös muiden menestyvän. Yhteistyö voi johtaa uskomattomiin tuloksiin, vai mitä? Täysin. Kun tuemme toisiamme, voimme saavuttaa paljon enemmän. Oppitunti 2. Kaukaiset erimielisyydet. Oletko kuullut uudesta tutkimuksesta elämän mahdollisuudesta muilla planeetoilla? Kyllä, mutta luin, että monet tiedemiehet ovat eri mieltä elämän edellytyksistä. Täsmälleen. Jotkut uskovat, että avaruuden äärimmäiset ympäristöt voisivat todella tukea jonkinlaista elämää. Se on kiehtovaa. Mutta entä skeptikot, joiden mielestä nämä olosuhteet ovat liian ankaria? He väittävät, että ilman vettä ja tasaisia lämpötiloja se on lähes mahdotonta. Totta, mutta eikö ole jännittävää ajatella, mitä saatamme löytää? Täysin. Kuvittele löytäväsi uuden lajin, joka uhmaa kaikki odotuksemme. Se muuttaisi kaiken, mitä tiedämme biologiasta. Mikä mielestäsi ohjaa heidän skeptisyyttään? Mielestäni se on pääasiassa tuntemattoman pelkoa yhdistettynä konkreettisten todisteiden puutteeseen. Oppitunti 3. Ketjuista vapauteen. Oletko koskaan miettinyt tarinaa yhteiskunnasta, joka siirtyy orjuudesta vapauteen? Kyllä, se on voimakas kertomus kestävyydestä ja voimasta. Matka kohti vapautumista oli täynnä taisteluita ja uhrauksia. Täysin. On innostavaa nähdä, kuinka ihmiset taistelivat oikeuksistaan kaikkia vastoinkäymisiä vastaan. Ja voima, joka tuli yksilöistä heidän taistelussaan, on uskomaton. Se osoittaa, kuinka tärkeää on seistä yhdessä yhteisen asian puolesta. Täsmälleen. Nuo tarinat muistuttavat meitä vapauden ja oikeudenmukaisuuden arvosta. On kiehtovaa ajatella, kuinka tällainen yhteiskunta voi kehittyä vapautta vaalivaksi. Kyllä, ja se on muistutus siitä, että meidän on aina pyrittävä suojelemaan vapauksiamme. Oppitunti 4. Yhteiset kiinnostuksen kohteet. Mitä muita kiinnostuksen kohteitasi on opiskelun lisäksi? Nautin lukemisesta ja pitkistä retkistä luonnossa. Vaellus kuulostaa virkistävältä. Ulkona olemisessa on jotain, mikä puhdistaa mielen. Täsmälleen. Ja lukeminen antaa minulle mahdollisuuden tutustua uusiin maailmoihin ja ideoihin. Mistä genreistä pidät eniten? Rakastan fantasiaa ja historiallista fiktiota, ne todella herättävät mielikuvitukseni. Ne ovat mahtavia valintoja. Pidän enemmän thrillereistä, he pitävät minut istuimeni reunalla. Se on mielenkiintoista. Meidän pitäisi joskus vaihtaa kirjasuosituksia. Ehdottomasti. On aina hauskaa jakaa rakkaamme muiden kanssa.
Oppitunti 5. Kärsivällisyyden taito. Hieno värivalikoima maalaukseesi. Kohtasitko haasteita maalausprosessin aikana? Kiitos. Kyllä, minulla oli aluksi vaikeuksia saada varjostus juuri oikeaan. Se voi olla hankalaa. Miten voitit tuon esteen? Otin askeleen taaksepäin ja tutkin valonlähteitä referenssikuvissani. Se on fiksua. Joskus tuore näkökulma lisää selkeyttä. Täysin. Olen myös kokeillut erilaisia siveltimiä oikean koostumuksen löytämiseksi. Kuulostaa siltä, että olet todella uppoutunut prosessiin. Minä tein. Jokainen haaste teki viimeisestä kappaleesta entistä palkitsevamman. On mahtavaa nähdä, kuinka paljon panostit taiteeseen. Oppitunti 6. Väriasetukset. Olen utelias, mitä värejä käytät eniten projekteissasi? Olen avoin erilaisille väreille, mutta mieluummin pastellit tai neutraalit rauhoittava vaikutus. Pastellivärit voivat olla niin rauhoittavia. Ne luovat taideteoksiin ihanan tunnelman. Täsmälleen. Mielestäni niiden avulla katsoja voi keskittyä aiheeseen ilman häiriötekijöitä. Tuossa on järkeä. Käytätkö koskaan rohkeita värejä? Joskus, mutta yleensä se on korostaa tiettyjä yksityiskohtia teoksissani. Näiden värien tasapainottaminen on varmasti mielenkiintoinen haaste. Se on. Oikea sekoitus voi todella kohottaa koko taidetta. Ihailen, kuinka harkittuja olet värivalinnoissasi. Oppitunti 7. Ryhmätyötä toiminnassa. Kuinka tiimityö on auttanut sinua viimeaikaisissa projekteissasi? Se on auttanut ehdottomasti. Se on helpottanut tehtävien delegointia ja edistymisen seurantaa. Se on hieno lähestymistapa. Delegointi voi todella keventää työtaakkaa. Kyllä, ja sen avulla jokainen voi tuoda vahvuutensa projektiin. Olen samaa mieltä. Oletko huomannut parannuksia tuottavuudessa? Ehdottomasti. Pystymme noudattamaan määräaikoja tehokkaammin kuin ennen. Se on vaikuttavaa. Yhteistyö tuo todella esiin joukkueiden parhaat puolet. Täsmälleen. Kun kaikki osallistuvat, tulokset voivat olla hämmästyttäviä. Odotan innolla, miten tämä tiimityö kehittyy tulevaisuudessa. Oppitunti 8. Kesäiset lukuseikkailut. Kesä on lempiaikani lukea lukemista. Entä sinä? Sama täällä. Rakastan sukeltaa tarinoihin seikkailuista ja romanssista. Nuo genret sopivat täydellisesti kesään. Onko sinulla suosikkiromaani? Nautin todella äskettäisestä rakkaustarinasta, se oli kevyttä ja kohottavaa. Se kuulostaa ihanalta. Pidän enemmän seikkailuromaaneista, jotka vievät minut uusiin maailmoihin. Ne voivat olla niin koukuttavia. Mikä on suosikkiseikkailukirjasi? Minun on sanottava Treasure Island. Se on klassikko täynnä jännitystä. Hieno valinta. Rakastan sitä, kuinka kirjat voivat kuljettaa meidät eri paikkoihin. Täysin.
Hyvä kirja voi tehdä kesästä vieläkin nautinnollisempaa. Oppitunti 9. Juhlien yksityiskohdat. Rakastan sitä, kuinka ilmapallot lisäävät juhlaa juhlaan. Mitä mieltä olette? He todella tekevät. Joissakin juhlissa on kakku, ja joskus vain välipaloja ja juomia. Täsmälleen. Ilmapallot luovat eloisan tunnelman, joka tuo ihmiset yhteen. Ja ne näyttävät upeilta myös kuvissa. Mikä on suosikkijuhlaelementtisi? Sanoisin, että kakku. Se on aina juhlan keskipiste. Olen samaa mieltä. Herkullinen kakku voi tehdä jokaisesta juhlasta ikimuistoisen. Entä välipalat? Pidätkö enemmän suolaisesta vai makeasta? Pidän molemmista, mutta kalistun suolaisiin herkkuihin, kuten siruihin ja dippeihin. Ne ovat aina yleisön miellyttäjiä. Kuulostaa siltä, että sinulla on hyvä maku juhlien suunnittelussa. Oppitunti 10. Advent Essentials. Olen innoissani tämän viikonlopun vaellusmatkastamme. Oletko pakkaanut kaiken? Kyllä, varmistin mukaani kevyet vaatteet ja tukevan reppun matkaa varten. Se on fiksua. On tärkeää viihtyä vaeltaessa. Muistatko ensiapulaukun? Tietenkin. Turvallisuus on etusijalla, varsinkin kun tutkimme uusia polkuja. Hienoa. Ja toin yksityiskohtaisen kartan auttamaan meitä navigoimaan alueella. Täydellinen. Hyvä kartta on välttämätöntä eksymisen välttämiseksi. Täsmälleen. En malta odottaa, että pääsen näkemään kauniit näkymät ylhäältä. Minä myös. Siitä tulee seikkailu, joka on täynnä upeita nähtävyyksiä. Pysytään yhdessä ja nautitaan joka hetkestä. Oppitunti 11. Hiusten leikkausodotukset. Katsotaanpa nyt hiuksiasi. Onko kaikki hyvin sinulle? No, haluaisin leikkaukseni sivuilta lyhyemmäksi, mutta pidä toppi hieman pidempi. Selvä. Tämä tyyli antaa sinulle varmasti raikkaan ilmeen. Kiitos. Mielestäni on aika muutokselle, jollekin uudelle ja jännittävälle. Muutos voi olla todella virkistävää. Oletko miettinyt, miten haluat muotoilla sen? Ajattelen rennon ulkoasua, jota on helppo ylläpitää. Kuulostaa täydelliseltä jokapäiväiseen käyttöön. Olen varma, että se näyttää upealta. Toivon niin. Tunnen itseni aina itsevarmemmaksi hyvän leikkauksen jälkeen. Olen täysin samaa mieltä. Hieno hiusten leikkaus voi todella kohottaa mielialaasi. Oppitunti 12. Tanssimaan oppiminen. Oletko käynyt tanssitunteja? Kyllä, otin oppitunteja ensimmäiset viikot, ja se oli niin hauskaa. Se on mahtavaa. Mitä tyyliä opit? Keskityin salsaan ja rakastin sen energiaa ja rytmiä. Salsa on niin eloisaa tanssia. Oliko se aluksi vaikeaa? Vähän, mutta ohjaaja oli loistava murtamaan portaat. Siitä on apua. Olen aina halunnut kokeilla, mutta minulla ei ole koskaan ollut mahdollisuutta.
Kannattaa ehdottomasti kokeilla. Se on loistava tapa tavata uusia ihmisiä. Voisin vain liittyä kanssasi kurssille ensi kerralla. Oppitunti 13. Asiakastuki. Mitä mieltä olet uudesta asiakaspalvelujärjestelmästä? Mielestäni on hyvä, että he voivat käsitellä yksinkertaisia kyselyitä tehokkaasti. Kyllä, mutta entä jos asiakkaat tarvitsevat ihmisen apua monimutkaisempiin asioihin? Se on aiheellinen huoli. Meidän on varmistettava, että aina on tapa tavoittaa henkilö. Täsmälleen. Joskus asiakkaat haluavat puhua ihmisen kanssa rauhoittamiseksi. Olen samaa mieltä. Henkilökohtaisen yhteyden rakentaminen voi vaikuttaa merkittävästi asiakastyytyväisyyteen. Kyse on tekniikan ja inhimillisen kosketuksen tasapainottamisesta, eikö niin? Täysin. Meidän pitäisi puolustaa tukijärjestelmää, joka tarjoaa molemmat vaihtoehdot. Hyvä asiakaspalvelu on välttämätöntä jokaiselle yritykselle. Oppitunti 14. Näkemyksiä sodasta. Oletko koskaan katsonut sotilaiden vanhoja univormuja? Kyllä, olen. Ne edustavat merkittävää osaa historiaamme, mutta en usko, että sota on hyvä asia. Ymmärrän täysin näkökulmasi. Sota tuo niin paljon kärsimystä. Täsmälleen. On vaikea kuvitella, kuinka monen ihmisen elämään konfliktit vaikuttavat. Ja nuo univormut symboloivat sekä rohkeutta että sodan ankaraa todellisuutta. Kyllä, ja on tärkeää muistaa noiden aikojen opetukset. Meidän tulee pyrkiä rauhaan ja löytää tapoja ratkaista konfliktit ilman väkivaltaa. Täysin. Vuoropuhelun edistäminen on paljon tehokkaampaa kuin taistelu. Toivon, että tulevat sukupolvet voivat oppia historiastamme ja valita rauhan. Oppitunti 15. Rauhan löytäminen. Oletko koskaan kokeillut meditaatiota? Mielestäni kannattaa kokeilla. Minulla on. Se voi tuoda selkeitä ajatuksiisi ja edistää rauhallisuuden tunnetta. Täsmälleen. Vain muutama minuutti keskittyneellä hengityksellä voi vaikuttaa valtavasti. Olen samaa mieltä. Se todella auttaa keskittymään itseensä, varsinkin stressaavina aikoina. Onko sinulla jokin tietty rutiini, jota noudatat meditoidessasi? Kyllä, löydän yleensä hiljaisen paikan ja asetan ajastimen 10 minuutiksi. Se kuulostaa kivalta. Minäkin voisin alkaa tehdä sitä. Sinun pitäisi. Se on loistava tapa latautua ja tyhjentää mieltäsi. Odotan innolla, että pääsen kokeilemaan sitä ja katsomaan, kuinka se auttaa minua. Oppitunti 16. Suunnittelun inspiraatiot. Rakastan näitä ainutlaatuisia ja tyylikkäitä malleja. Ne erottuvat todella joukosta. He tekevät. Tämä kokoelma kuulostaa lupaavalta. Voisitko jakaa ajatuksesi siitä? Varma. Mielestäni väripaletti on raikas ja moderni, täydellinen mihin tahansa tilaan. Olen samaa mieltä. On hämmästyttävää, kuinka muotoilu voi vaikuttaa huoneen tunnelmaan. Täsmälleen. Oikea muotoilu voi herättää tunteita ja luoda kutsuvan ympäristön. Oletko ajatellut sisällyttää jotain näistä tyyleistä kotiisi? Ehdottomasti.
Harkitsen muutaman kappaleen piristämistä olohuoneeseeni. Se kuulostaa mahtavalta idealta. Haluaisin nähdä, kuinka se käy. Pidän sinut ajan tasalla. Olen innoissani tuodakseni luovuutta tilaani. Oppitunti 17. Puhdistusstrategiat. Mikä on strategiasi järjen purkamisessa? Tarkistan yleensä varastoni tai kysyn ystäviltä, onko heillä jotain, josta he haluaisivat päästä eroon. Se on fiksua. Se on hyvä tapa kierrättää tavaroita ja samalla auttaa muita. Täsmälleen. Lisäksi se pitää tilani avoimena ja järjestyksessä. Oletko löytänyt yllättäviä aarteita tyhjennyksen aikana? Oi, ehdottomasti. Löysin kerran vanhan valokuva-albumin, joka toi mieleen upeita muistoja. Se on upeaa. On mukavaa löytää uudelleen asioita, joilla on tunnearvoa. Kyllä. Se tekee prosessista vieläkin palkitsevamman. Täytyy ehkä itsekin kokeilla tuota lähestymistapaa. Oppitunti 18. Sijoitusohjeiden etsiminen. Olen todella kiinnostunut sijoittamisen aloittamisesta. Yritän parhaani. Se on hienoa kuulla. Voitko antaa minullekin sijoitusneuvoja? Varma. Mielestäni on tärkeää aloittaa tutkimuksesta ja ymmärtää perusasiat. Täysin. Tieto on avainasemassa älykkäiden sijoitusten tekemisessä. Oletko jo tutkinut tiettyjä alueita? Harkitsen osakkeita ja sijoitusrahastoja, ne näyttävät hyviltä vaihtoehdoilta. Nämä ovat vakavia valintoja. Portfolion monipuolistaminen voi auttaa vähentämään riskejä. Tuossa on järkeä. Pidän sen ehdottomasti mielessäni, kun opin lisää. Halutessasi voimme jakaa resursseja ja opiskella yhdessä. Oppitunti 19. Stargazin työkalut. Oletko koskaan katsonut tähtiä ja miettinyt, mitä näit? Kyllä. On monia sovelluksia, jotka auttavat tunnistamaan tähdet, planeetat ja tähtikuviot. Se on hämmästyttävää. Olen kuullut muutamasta todella käyttäjäystävällisestä. Täsmälleen. Ne tekevät tähtien katselemisesta paljon helpompaa ja hauskempaa. Onko sinulla suosikkisovellusta, jota suosittelet? Rakastan Skyviewn käyttöä. Se on helppo navigoida ja antaa yksityiskohtaista tietoa. Täytyypä tarkistaa asia. Se kuulostaa täydelliseltä kumppanilta tähtien katseluun. Ehdottomasti. Se parantaa kokemusta ja tekee siitä opettavaisemman. Olen innoissani voidessani kokeilla sitä seuraavan kerran, kun lähden katsomaan tähtiä. Oppitunti 20. Harrastukset ja kiinnostuksen kohteet. Miten sinulla on mennyt? Onko elämässäsi mitään uutta? Aika hyvä. Onko sinulla siis harrastuksia, joista pidät? Kyllä, pidän maalaamisesta ja kirjojen lukemisesta vapaa-ajallani. Se kuulostaa upealta. Mitä tykkäät maalata? Yleensä maalaan maisemia, luonnossa on jotain rauhoittavaa. Näen sen. Luonnossa on niin paljon kauniita värejä ja tekstuureja. Ehdottomasti. Ja entä sinä? Mitä sinä nautit tekemisestä?
Tykkään lukea romaaneja, erityisesti mysteereitä ja thrillerejä. Nää on jännittäviä. He pitävät sinut aina istuimen reunalla. Oppitunti 20. Kokouksen valmistelu. Sain juuri kokouskutsun ensi viikolle. Erinomainen. Varmistan, että esitys on valmis siihen mennessä. Hienoa. Luuletko, että meidän on valmistauduttava siihen jotain muuta? Mielestäni meidän pitäisi kerätä kaikki tarvittavat tiedot etukäteen. Hyvä pointti. Kaikkien tietojen saaminen saa meidät näyttämään ammattimaisemmilta. Täsmälleen. Ja se auttaa meitä vastaamaan kaikkiin mahdollisiin kysymyksiin. Pitäisikö meidän lähettää myös muistutus kaikille asianosaisille? Kyllä, se auttaisi varmistamaan, että kaikki ovat samalla sivulla. Kirjoitan sen sähköpostin myöhemmin tänään. Oppitunti 22. Huolien käsitteleminen. Huomasin, että verhot ovat tahraisia. Oletko nähnyt niitä? Kyllä, pahoittelen häiriötä. Voimme harkita niiden puhdistamista. Se olisi hienoa. He tarvitsevat ehdottomasti huomiota. Pitäisikö meidän yrittää pestä ne itse vai palkata ammattilainen? Uskon, että ammattilainen voi tehdä paremmin pinttyneitä tahroja. Samaa mieltä. Etsin hyvämaineisen siivouspalvelun auttamaan meitä. Kuulostaa hyvältä. On tärkeää, että tilamme näyttää hyvältä. Kyllä, puhdas ympäristö vaikuttaa suuresti siihen, miltä meistä tuntuu. Autan sinua tutkimaan vaihtoehtoja verkossa. Oppitunti 23. Parhaiden tarjousten löytäminen. Joten mitä mieltä olet uusien huonekalujen ostamisesta tänään? Kyllä, voimme selata eri vaihtoehtoja ja löytää parhaan tarjouksen. Täysin. On aina jännittävää nähdä, mitä on tarjolla. Onko sinulla jokin tietty tyyli mielessäsi huonekaluille? Pidän mieluummin jotain modernia puhtailla linjoilla. Se kuulostaa kivalta. Kalistun viihtyisiin ja kutsuviin malleihin. Molempien yhdistelmä voisi toimia hyvin käytettävissämme olevassa tilassa. Täsmälleen. Pidetään mieli avoimina katsoessamme ympärillemme. Odotan innolla, mitä voimme löytää yhdessä. Oppitunti 24. Aamiaisasetukset. Mitä mieltä olet tämän päivän aamiaisvaihtoehdoistamme? Olen fiiliksissä jollekin kevyelle. Ei, mikä tahansa keskipaisti käy. Kuulostaa hyvältä. Entä vilja? Onko sinulla etusija? Mikä tahansa terveellinen vaihtoehto on hyvä, kunhan se ei ole liian sokerinen. Olen samaa mieltä. On mukavaa aloittaa päivä jollain ravitsevalla. Täsmälleen. Hyvä aamiainen antaa sävyn tulevalle päivälle. Pitäisikö meidän valmistaa tuoreita hedelmiä sen kanssa? Ehdottomasti. Hedelmät antavat mukavan vaikutelman ja ovat täynnä vitamiineja. Paloittelen osan, kun keität kahvia. Oppitunti 25. Terveelliset ruokailutottumukset.
Olen viime aikoina keskittynyt syömään terveellisemmin ja treenaamaan säännöllisesti. Se on hienoa. Enemmän hedelmien ja vihannesten sisällyttäminen ruokavaliooni on todella auttanut minuakin. Kyllä, olen huomannut, että kun syön enemmän kasviksia, tunnen oloni energisemmäksi. Täsmälleen. On hämmästyttävää, kuinka paljon se voi muuttaa mielialaasi. Rakastan pinaatin ja lehtikaalin lisäämistä smoothiehini ravinteiden lisäämiseksi. Ne ovat loistavia valintoja. Teen yleensä salaatteja täynnä erilaisia vihanneksia. Kuulostaa herkulliselta. Onko sinulla suosikkisalaattireseptejä? Kyllä minä. Tykkään sekoittaa pähkinöitä, siemeniä ja kevyttä vinegrettiä makua varten. Se kuulostaa virkistävältä. Täytyy kokeilla sitä ensi kerralla. Oppitunti 26. Matkustusasetukset. Olen harkinnut Airbnbin kokeilemista seuraavalla matkallani. Olen avoin sekä hotelleille että Airbnbille. Vaihtoehtoja on niin paljon. Täsmälleen. Onko jotain kaupunginosia, joita suosittelet ensikertalaiselle? Kyllä, uskon, että pysyminen historiallisella alueella olisi hämmästyttävää paikallisen kulttuurin kannalta. Se kuulostaa täydelliseltä. Entä alueet, joilla on hyviä ravintoloita? Keskustan alueella on upeita ruokailumahdollisuuksia ja vilkasta yöelämää. Hienoa. Haluaisin kokea paikallista ruokaa. Et tule katumaan sitä. Uusien kaupungin osien tutkiminen on osa seikkailua. En malta odottaa, että pääsen suunnittelemaan. Katsotaanpa joitain vaihtoehtoja yhdessä. Oppitunti 27. Oikean varusteen valinta. Ajattelen palata juoksemiseen. Mitä ehdotat? Siinä tapauksessa suosittelen kokeilemaan juoksukenkiä. Ne tarjoavat yleensä hyvää tukea. Tuossa on järkeä. Mukavat kengät ovat välttämättömiä hyvän juoksukokemuksen kannalta. Täsmälleen. Haluat jotain, mikä tuntuu hyvältä jaloissasi pitkien lenkkien aikana. Onko sinulla suosikkimerkkiä, jota suosittelet? Minulla on aina ollut onnea brändeissä, jotka keskittyvät iskunvaimennuksen ja vakauteen. Pidän sen mielessä. Haluan varmistaa, että nautin juoksuistani. Sinun pitäisi ehdottomasti. Kyse on siitä, että löydät itsellesi sopivan. Tarkastellaan yhdessä vaihtoehtoja, kun olemme täällä. Oppitunti 28. Ilmastoasetukset. Oletko koskaan ajatellut asuvasi paikassa, jossa oli kylmä ilmasto ympäri vuoden? Rehellisesti sanottuna en viihdy, kun on liian kylmä. Pidän mieluummin leudosta säästä. Ymmärrän sen. Kylmä sää voi olla varsin haastavaa, varsinkin talvella. Kyllä, kerrospukeutuminen voi olla vaivalloista, ja se rajoittaa ulkoilua. Täsmälleen. Rakastan sitä, että voin nauttia ulkona jäätymättä. Siksi nautin asumisesta paikassa, jossa on 4 vuoden aikaa, mutta ei äärimmäisiä lämpötiloja. Sama täällä. Tasapainoinen ilmasto on minulle ihanteellinen. Sillä on valtava ero elämäntavoissa ja mielialoissa, eikö niin? Täysin. Jatketaan haaveilua lämpimistä paikoista yhdessä.
Oppitunti 29. Taloudelliset panokset. Tiesitkö, että tietyt teollisuudenalat tuottavat yli 600 miljoonan dollarin arvoa maan talouteen? Se on vaikuttavaa. Heillä on myös yli 23 000 työpaikkaa, eikö niin? Kyllä. On hämmästyttävää, kuinka paljon yksi ala voi vaikuttaa työllisyyteen. Ehdottomasti. Se osoittaa paikallisten yritysten tukemisen tärkeyden. Olen samaa mieltä. Kun investoimme yhteisöömme, hyödymme kaikki. Lisäksi se luo elinvoimaisen talouden, joka voi kukoistaa ja kasvaa. Täsmälleen. On tärkeää tunnustaa eri alojen panokset. Tämä saa minut arvostamaan paikallista taloutta entistä enemmän. Tuetaan jatkossakin paikallisia yrityksiämme aina kun voimme. Oppitunti 30. Villieläinseikkailu. Odotan todella innolla tämän viikonlopun vaellusmatkaamme. Ehkä löydämme jopa villieläimiä. Se olisi mahtavaa. Mitä tarpeita meidän pitäisi pakata vaellukselle? Ehdottomasti runsaasti vettä ja välipaloja energian ylläpitämiseksi. Hyvä idea. Meidän pitäisi ottaa mukaan myös ensiapulaukku varmuuden vuoksi. Täysin. Turvallisuus ennen kaikkea, eikö? Entä ylimääräiset kerrokset säätä varten? Kyllä, vuorilla voi olla kylmä, joten varmistan, että pakkaan takin. Hienoa ajattelua. Äläkä unohda kameraa kauniiden maisemien tallentamiseen. Tietenkin. Haluan dokumentoida seikkailumme ja näkemämme eläimet. Tästä tulee niin ikimuistoinen matka.